Tervetuloa MMU-studioon. Suomi kohtaa puolivälierässä USA:n. Sunnuntaina jenkit oli aika vahvoja, voitti 5-0. Minkälaisista lähtökohdista, Petteri, tähän lähdetään? No, tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen tilanne. Tämä on tavallaan niin kuin analyytikonkin märkä päiväuni, koska on mielenkiintoista katsoa, että tuleeko USA samalla pelisuunnitelmalla ja mikä on nyt sitten se, mitä leijonat parantaa, koska kiistatta leijonien täytyy parantaa. Ja on hieno katsoa se, että kaikki nämä kortit nyt, mitä kumpikin lyö sinne pöytään. Ja olen aivan varma, että tulee tiukka matsi. Se on ihan menneen talven lumia se 5-0 tappia. Niin, silloin sunnuntaiottelun jälkeen sanoit, että leijonat on huonosti valmennettu ryhmä. Näetkö, että nyt on tehty muutoksia sitten? Niin, tai mä oon puhunut siitä, että tämän turnauksen aikana mä oon nähnyt, että valmennusjohto ei ole riittävän voimakkaasti puuttunut tiettyihin pelillisiin ongelmiin. Toisin kuin vuosi sitten Bratislavassa, kaikki 7 ottelua ensimmäistä oli tietyllä lailla semmoista niin kuin sitä meidän peliä, täsmällistä meidän peliä. Mutta nyt tavallaan sitten Jalonen on syystä tai toista katsonut vähän niin kuin läpi sormien sitä, että sitä täsmällistä meidän peliä mä en ole nähnyt kuin yhden erän verran, se oli Kanadaa vastaan se ensimmäinen erä. Ja toisaalta se antaa sitten niin kuin uskoa, että parhaimmillaan kyllä tämä leijonajoukkue on potentiaalinen voittamaan kenet tahansa näissä MM-kisoissa. Mutta miksi sitä meidän peliä on ollut niin hankala pelata? Miksi sitä ei saada toimimaan? Nyt on liikaa puhuttu siitä, että joku pohjoisamerikkalaiset tuhoaa sitä. Ei se ole siitäkin. Mm. Vaan se on siitä, että syystä tai toisesta Jalonen ja muu valmennusjohto ei ole jokaisen pelin jälkeen riittävän voimakkain ottein puuttunut väärin pelitaparatkaisuihin per pelaaja. Koska kyllä ne olisi tullut kuntoon, niin kun ne tuli viime keväänä, ne tuli kuntoon, niin ne olisi tullut nyttenkin, mutta sen takia sitä meidän peliä on ollut hankala pelata, koska sitä ei ole, jos mä kärjistän, sitä ei ole valmennettu. Niin, sä sanoit niin, silloin. Kyllä. Niin. Joo, mä oon ihmetellyt sitä, että onko niin kuin Jalosella vähän vatsa tullut täyteen siitä, että hän on nyt maailmanmestari valmentaja ja näin, mutta mä näen sen ihan kristallin kirkkaasti, että siinä on laiminlyöntiä just sen suhteen, että on annettu niin kuin pelaajien pelata vähän omaa peliä. Sen sijaan, että olisi pitänyt pelata meidän peliä. Ketä pelaaja nyt tässä ottelussa pitää seurata tai keneltä vaaditaan paljon? Joo, mä pikkusen uskallan ennustaa, että tämä parjattu kakkoskenttä, Granrudit, Immoset, Pesoset, tulevat ja nousevat nyt esiin ja saattavat jopa ratkoa tämän ottelun. Että mun mielestä se on ollut hyvä, että Jukka Jalonen on ollut kärsivällinen, vaikka eri medioissa on asetettu kyseenalaiseksi Granlund sitä, Immonen tätä ja niin kyllä edelleen. Kyllä mekin ollaan vähän Granlundia kritisoitu. Kyllä ollaan, ja siis ihan syystä, mutta tämä on nyt se ratkaiseva kuolemanottelu, missä nyt pitää olla sitten kunnossa. Tuossa on onneksi ollut pari vapaapäivää, varmasti on harjoiteltu ja näin, mutta että joku Granlund varmasti on nyt niin kuin saanut ladattua akkunsa ja on freesimpi, ja saatetaan nähdä se huippu Mikael Granlund. Mä ennustan, että saattaa käydä näin. Hyvä. Kertaa vielä oikeastaan, että miten jenkit kaatuu näitä. Joo, otetaan taktiikkataulua tässä. Hirmu mielenkiintoinen on katsoa, että edelleen, mahtaako USA edelleen asettaa tämän niin sanotun keskialueen trappinsä, mikä ei ole edes keskialueen trappi, koska se on täällä näin syvällä, että siellä on tämä kärkikarva ihan tässä tolpalla. Ja sitten täällä hyvin lähellä nämä siivet, ja jopa sitten saattaa tulla pakitiskeet tuonne vastaan, jos sinne erehdytään syöttää suoraan tänne laitaan. Niin, jos Jukka Jalonen nyt valmentaa taiteen sääntöjen mukaan, niin tämä herra sentteri ei enää hae täältä kulmasta sitä vauhtia, vaan operoi tuossa, mä sanoisin niin kuin Niko Kapasmaisesti, tässä näin, pikkusessa liikkeessä pyörii, ja sitten se kiskastaan tuohon auki. Ja hups, sitten alkaa tuolla jenkkien vaihtoehto, jossa pulina, että mitäs nyt tehdään. Niin, tämä on niin kuin mun mielestä se tulee olla yksi avainkysymys. Ja missään tapauksessa nyt ei pidä lähteä roiskimaan sitten, että yksi variaatiohan tässä on tämmöinen ollut, että kiekko kiskastaisi tänne ränniin. Mutta mä en näe sitä järkevänä, koska täältä isketään sitten vastaan. Että ton sentterin kautta yksinkertainen pieni syöttö tuohon ja USA on ihmeessä. No, tässä on nyt sunnuntaista yksi peli ja pari päivää niin kuin välissä. Kerkeekö niin siinä oppimaan, niin kuin, että nämä menee jakeluun nämä hommat? Kyllä kerkee oppimaan. Ja mä oon ihan varma, että nyt siellä on ne hihat niin kuin kääritty ylös, alettu tekemään niitä hommia tämän pakon edessä. Ja tämä on herkullisin mahdollinen tilanne. Tämä on ikään kuin pudotuspelaamista. Että
se on leijonien etu, että USA on tavallaan näyttänyt parhaat puolensa ja korttinsa. Ja nyt nähdään sitten, mikä on siinä Jukka Jalosen ja valmennusjohdon ja joukkueen niin vastaus niihin kiistatta hyviin taktisiin ulottuvuuksiin, mitä USAlla on. USA on hieno joukkue. USA pitää kiekkoa enemmän kuin esimerkiksi Kanada. USA karvaa kaksivaiheisesti, antaa prässiä. Välillä vetäytyy tähän, mitä mä tuossa äsken näytin. Hyökkää eri rytmeillä tuolta kotoa ja kotoa etelästä pohjoiseen päin, niin huikea ottelun tulossa. Et hyvä, että mä niinku mahdun housuihin tässä nyt, koska niin, kyllä. Just. Jäädään odottaa peliä. Muistakaa Sihvosen ja Seppäsen twiitit Twitterissä ja Urheilulehden sivuilla. Katsotaan, miten pelissä käy. Uusi studio kiittää.